Moro, moro, tässä on Korreli, Korrelium tässä näin, ja ei hätää, koska Korreli on paikalla. Anyways, videolla ei ole mitään varsinaista aihetta, mä oon ihan pihalla tästä koko pelistä, mä en oo pelannut tätä aktiivisesti kunnolla aikoihin, ja vaikka olenkin tässä, liityinkin tähän uuteen kuiltiin jossain vaiheessa, en oo siitä huolimatta ollut kauhean aktiivinen. Ja kuitenkin minä liityin sitten tähän Ascension kuiltiin, koska edellinen kuildi Dead Stars romahti ja osa kuilteista yhdistettiin ja niistä sitten tuli Ascension. Ja sellaista kuitenkin tiedän, että täällä on Daken synttärit menossa tällä hetkellä. Olen katsonut sen kaupan jo läpi. Ainakin oli varmaan tuossa jossain. Siinä saattaisi olla. Täällä oli kautta hieno Paragon pettikin. En ole ostanut, olen katsonut kyllä questit millaisia ne ovat, mutta en tiedä ovatko ne ihan vörttejä sitten. Palkinnot olivat ihan mukavia, mutta sitten että onko petti vörtti, niin asia erikseen. Mulla kuitenkin on kaikki edelliset Paragon petit ainakin mielestäni. No ainakin melkein kaikki, paitsi se ensimmäinen ja en tiedä onko muita sitten. Tämän periaatteesta kuitenkin jos ostaan, ei se nyt kallis on, mutta mulla ei tällä hetkellä paljon aseita olekaan. Mutta voisi se ihan ok petti olla silti. Ja tosiaankin en ole aikoin pelannut, mutta tämän videonkin tein myös sen takia, että halusin päästä testaamaan tätä Adventure Quest Worldsin kuvauksessa tätä minun uutta rekorderiani, eli kuvausohjelmaa. Tämä ohjelma siis ei ole HyperCam, tämä on parempi, huomattavasti isompi FPS. Tälläkin hetkellä kuvaan 60 FPS:llä ja hyvin pyörii. Tai ei toki yhtään oikeastaan tämä peli, mutta ei se haittaa. Eikö siis, tai siis se on hyvä juttu. Tosiaankin on tässä muitakin hienouksia tässä ohjelmassa. Tämä on vähän niin kuin tämä, voisi sanoa, Shadowplay ja HyperCam yhteensä voisi sanoa. Eli täällä pystyy niin kuin kuvaamaan koko näyttöä myös, ja tai sitten rajatun tietyn alueen. Se on tässä tietysti huonoja sisäpukejakin ja typeriä juttuja, mistä mä en nyt ala selittämään, mutta ne pystyy korjaamaan. Ei tämä ihan täydellinen tämä ohjelma ole tietenkään, mutta ihan hyvä. Että sanotaan nyt näin, että tällä hetkellä millainen tämä on, niin mä en tästä kuitenkaan tuin siihen lopputuloksen, että en maksaisi tästä ohjelmasta, koska tässä on bukeja tietynlaisia, mitkä häiritsi mua, järsytti mua ja harmitti. Esimerkiksi voisin antaa sen, tai no, en mä huomannut tässä kuin yhden bugin, mutta kun tässä on tämä kuvauskehys, tässä näkyy tämmöinen punainen rinkula mulla tässä alueella, tai rinkula, neliö. Tässä kuvausalien alueen ympärillä, jos mä laitan sen videon laadun tai sen, mikä se nyt onka, videon, no tiedätte varmaan 720p, 1080p, mä en muista mitä nimeä siinä käytettiin siinä asetuksessa, mutta jos se laittaa vaikka 1080p, niin sitten täällä ylhäällä näkyy ne punaiset, täällä ylhäällä näkyy se sitä punaista, eli siitä kuvausalueen, siitä ne raidat näkyy täällä. Mutta jos mä laittaisin tätä kuvausaluetta isommaksi, niin ei näkyy sitten. Eli se riippuu ihan kuvausalueen koostakin, että mä en kyllä määrä minkä takia ne näkyy tolleen. Mutta siihen vaikuttaa se kuvausalueen koko. Että se ei niinku, se pitäisi olla sen verran iso kuvausalue, mitä kuvataan, jos haluaa käyttää esimerkiksi 1080p. Muuten se ärsyttävästi bugittaa. Saattaa olla, että siellä joku fiksi, mutta mä en nyt löytänyt mitään, vaikka mä kokeilin kaikesta huolimatta. Ei mitään löytynyt semmoista korjausta. Ja tosiaankin sitten, no katsotaan, että tuolla on joku tämmönen tarina tullut, tai tämmönen juttu. Mä voisin mennä tänne nyt, kun mä en näitä yleensä tee paljon, mutta skipataan tämä. Joo. Ja tästä actionista vielä sen verran piti varmaan sanoa. En nyt muista edes mitä mun piti oikeastaan sanoa tästä.
No en mä sano tästä nyt enää mitään, koska en mä tiedä. Jahas, täällä on uusi alue, ainakin sen on koskaan kuulukaan. Assassin Handed teema, Warrior Button 5, jahas. Aika yksinkertaista. Nimet kertoo aika paljon. Tässä on omat huonot puolensa tässä. Tai ei sanota näin, että tässä ei ole kauhean paljon huonoja puolia tässä, koska tää yhdistää kuitenkin tän Nvidian Shadowplane ja Hypercamin aika hyvin tää sovellus. Et en valita tästä actionista. Tän saa ostettua myös Steamista tän sovelluksen. Ja sitten tän saa myös ihan niiden sivultakin ostettua. Mutta hyvä on, suosittelen tätä kyllä, jos ei niinku... No tässä nyt ainakin mitä mä oon huomannut, niin vähän typerää, kun noin värit niinku kusee tässä videossakin, esimerkiksi tuo mun sininen nimeni, niin se näkyy ihan haaleena. Sen ei kuuluisi näkyä semmosena, toi Corel-nimi näkyy haaleena, tai ainakin tässä nyt mulla näkyy, siis tossa niinku, sitten kun tää video valmis. Se ei tietenkään, siis se ei haittaa mua oikeastaan yhtään, koska tää on tämmönen video. Mä en tiedä, johtuuko se tästä, mitä mä kuvaan sitten vai mistä se johtuu, mutta ei se mua niinku sillä varsinaisesti haittaa. Että mä tuun käyttämään jatkossa Shadowplaytä sitten, jos mä kuvaan jotain semmoista peliä, mitä mä pystyn kuvaamaan sillä. Eli Closersia tulen kuvaamaan Shadowplaylla varmasti, koska se on kevyempikin siihen. Tää ei ole niin kevyt, sitä, kun siis kuvaa sitä peliä, niin tää ei ole niin kauhean kevyt. Sitten kuvaamaan sitä. Eli siinä pitää ottaa HDR-asetus pois, että se peli lakkaa tökkimästä. Mutta mä käytän Shadowplaytä silti, koska se on mun mielestä parempi vaan siihen. Mä käytän Shadowplaytä ihan mihin vaan. Sitä voi käyttää. Ja tätä sitten käytän enemmänkin just tämmöisissä kuvauksissa. Ja sitten AQ3D:ssä, koska siinä ei Shadowplay tuntunut toimivan myöskään. Mutta sehän ei haittaa, koska mulla tämä ohjelma on. Jahas, nyt voinkin siirtyä tähän peliin sitten itsessään. Ja vielä tarvittaisiin yksi assassin, mutta se varmaan tulee tonne. Mä en muuten varmaan löydä takaisin nää tonne alkupaikkaan. Tämä on ihan sekava paikka tämä, sanon minä. Löydät tuonne alkupaikkaan. Miten sinne mahtaa päästä? Varmaan täältä. Tehtävä suoritettu. Smashin. Hetkonen. Mitä? En mä tiiä. Mä en kattonut. Oho. Combat droppi. En tiedä miten tosta saa, mutta voisi tehdä ton kohta. Aloitetaan tästä ensiksi muistonesta. Ne on varmaan näitä sitten. Näitä ei varmaan täällä enempää ole kuin tässä huoneessa. Tai en mä tiedä, voi sitä katsoa täältä, onks täällä. Ei täällä on. No varmaan tässä kaikki sitten. Tai jos ei oo, niin... Niin sit on jossain muualla, ja mä niitä lähden etsimään, kun ne on tässä nyt lähellä mua, niin... Noin. Ja on toi hyvää klassi muuten, voi sanoa edelleenkin. Hieno damage. Tää tekee hyvää damagea. Mä ainakin tykkään tästä tosi paljon. Oli tilanne mikä tahansa. Jos joku haluaa semmosen meinaa, niinku, että jos joku haluaa tarvii apua, niinku joku bossin kanssa, mihin tarvitaan sen damage klassi. En mä usko, että kauhean moni välittää damage klassia. Ne haluaa vaan, että defense, täytyy olla iso dotke. Ettei vaan kuole, ajatellaan taas sitä omaa nahkaansa aina silloin sitten. Niin no, kyllähän minäkin sitä ajattelen sitten, kun mä tarvin apua jossain questissa. Joku bossin tappamisessa ja mä haluan jonkun esineen, koska sitten kun kuolee, niin sitten vituttaa tietysti, jos menettää dropi. Ei ole nyt niin käynyt aikoihin, mutta... En mä nyt kauheasti mitään bossia tapakka enää sillä lailla. Niin kuin, että jos mä haluaisin, jonkun esineen. Mulla on kuitenkin niin hemmetin paljon näitä esineitä, että mä en ymmärrä, miksi mun pitäisi hankkia niitä enemmän. Ei oo mitään syytä hankkia niitä oikeesti enempää. Täytyy olla tosi hyvä syy sitten. Jaas, mut puuttuu vielä Moonstone yksi kappaletta. Sitten... Tulisiko se tästä sitten viimeinen? Kiitos. Mua vähän jäi mietityttään toi viimeinen quest, tai se näytti olevan...
olla varmaan enemmän questia noilta ukkeleilta saa. Here's the rest of your skills, travel to the Bluetooth phone and defeat... Jaa! Ei kiinnosta. Ei vaan olisi ihan ok, mut... Täällä on ihan hemmetisti questia. Ja huomaan näemme sen, että näitä questia ei tarvitsisi tehdä. Onks täällä oikeesti niinku yhtään sitä kunnon questia? Ei hemmetti. Nää kaikki on tämmösiä. Mä tuun kyllä kuolee niin pahasti siellä Bloodroot Bravalissa, mutta voisin mä sinne mennä ihan läpäällä. On täällä varmaan jossain näitä questi-tyyppejä, mutta en mä jaksa etsiä niitä. Ihme paikka. Mennään käymään Bloodroot Bravalissa. Bloodroot Bravalissa. Mulla näitä kombatroppuja varmaan yhtään on. Voi sitä tietysti katsoa, onko niitä kiertynyt yhtään. No mikä hemmetin takia mä oon täällä Bloodroot Bravalissa, kun on kombatroppuja täällä, saatana. En mä tätä paikan nimeä muista. Ei voi muistaa. Jaa, tuossa Kaitover. Enköhän mä oon tarpeeksi hyvä, mä oon tehnyt tuon questin jo. Tadaa! Tää näyttäis muut olevan ihan ok quest, jos haluu näitä tota... hommata näitä... No joo. Onhan toi nyt aika iso summa tosta määrästä tietysti. Täytyis olla joku sen boosti oikee, että mä vittin noita enempää käyttää. Joskus myöhemmin sitten käytän ne. Voisinkin käydä siellä Bloodroot Bravalissa ja katsoa millaista siellä pitkään aikaan ollut. Sielläkään. Mä tuun saamaan selkäni niin pahasti täällä, mutta kukapa ei. Mä oon missään questissä nyt. Kiitos. Sieltä tulee joku Dotkeri. Joku semmonen one hit kill class. Mä oon sininen, joo. Katooko se vettää tuosta OP. Mikä klassi sillä on? Legion Blade Master. Mikä ihmeen Legion Blade Master? Koskaan kuulukka. Outo juttu sinänsä. Tän Legion Doom Knight. Tää on kyllä aika hemmetityksä paikka oikeesti tää. Varsinkin jos on tämmönen klassi, millä ei niinku oikeesti ei yhtään mitään, kun noin vaan tulee tänne spämmiä. Sellaista. Kyllä mä ihan hienoa damagea tämmönen niihin tenoihin, mutta... Mukavaa damagea noihin teen, mutta tota... Ei se silti auta yhtään mitään. Vaikka mä tekisin damagea niihin. Tää on vähän tylsä paikka, jo lähdetään pois täältä vaan. Underworld, olisko? Olisko täällä sitten jotain oikeasti niinku jotain mukavaa? Shops. Siinä on Legion Vampire, siinä on Merke. Siinä on Legion Plane Master Assassin. Et oo tosissas, hei. 5000. Menee nyt metsään mä tommosia hommaille. Ne se kyllä mikään iso homma olis todellisessa. Se oikeastaan siis toi ei oo iso homma niinku sillä edellisellä petillä mikä tuli, niin se on periaatteessa pelkkää afkia, että sä seisot vaan ja teet hakkaa niitä tiettyjä tyyppejä siinä ja saat niitä. Et se oli aika koominen sinänsä, mut. Legion Blade Master Assassin. Eikö sitä klassia sitten saa niinku aseilla? Ei sillä lailla, että niinku mä nyt tommosen pystyisin hommaan, jos mä haluaisin. Ja nyt auki se koulutusivu. En tiedä kenen tää on ja mikä tää on. Täällä ei ainakaan mitään. No, onks tuolla Battleon Townissa sitten?
Patleon. Siellä oli ainakin toi Dake kai. Tossa on ainakin käyttää Legion Du. Se Pulsar Armor. Become the Doom Knight. Fine. Huh? Joo. Täällä on ainakin tämä, mutta on hintaero vai? On pikkasen hintaero. Tuon mä taisin, Legion Doom Knightin mä taisin ostaa AC:lla. Ei kun en ostanut muuten, mä kai tapoin kanssa sitä hirveet. Mä en muuten ole varma enää. Mä muistaakseni kyllä, mä ainakin keräsin noita patkeja, mutta taas myydään tää joku onnekas saa sen ostaa sitten. Ei kyllä sitä näy muuta kuin tuolla kaupassa sitten. No joo, kai se täytyy sitten vaan farmata se. Katsotaan tässä nopeasti miten se farmattiin sitä. Täällä oli tää joku parakon petti. No, ellei sit ollut tuolla tossa se onkin. Melko aftia. Mä en muista miten, millä klassilla mä sitä kyllä farmasin, mutta tai noita. Tämä ton petin piilotin, mutta täytyy nähdä se. Se oli varmaankin tämä. Ei tainu ollakaan. Se taisi olla tämä. Katsotaan join overworld. Jotenkin vaikea uskoa, että se oli tää paikka. Mä en nimittäin enää muista, mikä se oli. Mut sen mä muistan, että tämä se ei ollut. Oliko se tää? Join Bright Fortress. Oliko se tää paikka myöskään? Mä en nyt oikeesti muista sitä paikkaa enää. Mitä ihme se oli? Onko se muuttanut tää questia tai jotain? Tai sit se oli tämä questi, mutta eikö tossakin on? Ei. Olko mikä ollut. Oli mikä oli sitten. Mä tiedän sitä myöhemmistä questia. Mutta tällä joo. Tää video oli tässä. Kiitos, moro.